Moi, onko matematiikan funktiot vaikeita? Ei se haittaa, selitän ne ihan just sinulle, helpossa muodossa. Monissa yläkouluissa ja lukioissa esimerkkinä käytetään muotoa y yhtä suuri kuin f(x). Matematiikassa tämä tarkoittaa, että funktioon syötetään paljon eri arvoja x ja saadaan vastaavasti paljon arvoja y. Tämän voi havainnollistaa seuraavalla kuvalla. Funktioon voi syöttää eri arvoja, ja riippuen funktiosta saat tulokseksi eri arvon. Matematiikan funktiot ovat melkein samanlaisia kuin ohjelmoinnin funktiot, mutta ne kirjoitetaan eri tavalla. Tässä näkyvät kaksi samaa funktiota, toinen on matematiikan funktio ja toinen on ohjelmoinnin funktio. Ne tekevät saman asian, mutta toinen on paperilla ja toinen koodissa. Tämä oli todella helppo selitys matematiikan funktiosta. Seuraavissa videoissa kerron lisää tästä aiheesta.